No niin. Tämä seuraava lappu sisältää kaikki ne haasteet, mitä te olette laittanut. Tai siis vai 2 on vaan laittanut näistä ja näistä toinen on vaan laittanut vain 1. Näitä on 68. Kyllä. Eli mä tuun tekemään 68 päivässä nämä kaikki. Ja mä veikkaan lisääkin tulee. Et joo. Mut mä teen varmaan joissakin päivissä. Mä teen silleen, että mä teen enemmänkin, koska mä haluaisin vaan, että meni silleen nopeasti, mutta se on kiva, että saa myöskin haasteet vähän elämää. Mutta joo. Ei mulla muuta. Odotetaan vaan 200 tilaajaa, niin alkaa sitten tällä kanavalla tulemaan haasteitakin. Eli tilatkaa tää kanava. Mutta joo, nähdään sitten huomenna aamulla ja tilatkaa kanava, niin tulee näitä kaikenlaisia haasteita. Mut juu, moro.